Perustin kansainvälisen pianotapahtuman pianisti Tunturissa vuonna 1996 ja kutsuin tapahtuman taiteelliseksi johtajaksi Mannheimista ja Karlsruhesta professori Peter Eicherin, vanhan tuttavani. Ja hän on kutsunut tapahtumaan mukaan nuoria kansainvälisesti lahjakkaita pianisteja, jotka suunnittelevat konserttipianistin uraa. Ja nyt on tulossa 13 kerta ja mukana on tällä kertaa nuoret lahjakkuudet Liettuasta, Japanista ja Tsekistä. Konserttipaikat meillä ovat olleet hyvin vaihtelevat vuosien varrella. On soitettu pienissä tuvissa kotikonsertteja, aina suuri ja sitten suurissa kirkoissa tai pienissä kirkoissa ja vieläpä täällä Muoniossa Polarkodan auditoriossa, johon mahtuu parhaimmillaan 500–700 henkeä. Toivotan kaikki tervetulleeksi tämän vuoden konsertteihin.